Bö. Tällä viikolla ollaan kurvailtu sitten tällaisella vihdoinkin suomalaisten pitkään odottamalla Farmari sähköautolla, ja tällä kertaa siis kyseessä on BMW i5 eDrive Touring. Eli kyseessä on takavetonen tämän mahtavan i5 farkkuversio. Mennäs kattoo, minkälainen auto tää on. Sähköt kotiin fossiilisilla ei paljon lämmitä, paitsi ilmastoa. Scanofficen aurinkopaneelit lämmittää mieltä ja lompakkoa. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Tietysti aloitetaan taas ulkopuolesta liikkeelle, ja no tämähän on tietysti hyvin pitkälti samannäköinen kuin se sedan-mallikin, mutta sitten perä on farmarimallinen. Ja aika siis linjakas auto kyllä, tää on niinku 5 metriä pitkä ja keula on niin kuin sedanissakin niin todella pitkä, mikä niin kuin tällaisena sähköaikakautena on ehkä aika tuhlailevaa, varsinkin kun siellä ei pahemmin ole frankkia tarjolla, niin tai niin kuin hyödyllistä tilaa nyt sitten tuhlaantuu tuohon ulkonäköön aika paljon. Perä nyt on aika tyylikäs mun mielestä toi. Mä tykkään kyllä enemmän tästä oikeastaan kuin sedanista, tästä ulkonäöstä ton perän takia. Mutta ei tää niinku oikeastaan muuten mitenkään yllätä. Ehkä koko auto ei ole tavalla kovin yllättävä, että hetkittäin jopa tuntuu, että mitäköhän mä tästä osaan sanoa, kun tää on niin tasainen tää auto, että tässä ei oikeastaan mitään suuntaa eikä toiseen, paitsi ehkä siellä lopussa sitten päästään siihen hintapuoleen. Mutta löytyy LED-ajovalot vakiona, aika tollaset pienet noi ovenkahvat, että on ilmanvastusta koetettu pienentää, ja sehän kyllä näkyy ihan kivasti sitten kulutuksessakin, että tässä muotoilussa on siinä mielessä onnistuttu hyvin. Mutta hyvin perinteinen kuitenkin tämä muotoilu. Tietysti nyt se i5 sedanikin jo tarjosi tätä iX:n viitottamaa design-polkua, eli kyllähän tämä nyt eroaa sitten aika paljon noista aikaisemmista sukupolvista mun mielestä hyvällä tavalla. Mutta ehkä perinteinen ja sellainen ehkä massaan sekoittuva. Kyllähän tämä nyt tietysti tämä pitkä ja matala korimalli sitten erottuu edukseen, että kyllä tämä kääntää päitä. Ehkä tietysti nyt vielä kun tämä on uusi malli, niin vielä ihmiset tätä nyt sitten katteleekin vähän ihmeissään. Mun kannalta niin mä en kyllä ole mitenkään edelleenkään näiden farmariautojen ystävä. Tällä iällä niin tykkäisi enemmän istua vähän korkeammalle, että tänne täytyy kuitenkin vähän pujottautua, että toi oviaukko on vähän mulle liian pieni. Mutta onhan tuolla sitten ihan kivasti sitä tavaratilaa, että se ei nyt ihan heti lopu kesken. 570 litraa ja kuitenkin sillä sopivan viisto toi takaikkunakin, että sinne ei tuhlannut sitä tilaa nyt millään muotoilukin, kun on niin paljon, että se on ihan käyttökelpoinen kyllä toi muoto. Myöskin toi takapenkin selkänoja on mun mielestä hyvä esimerkki hyvästä suunnittelusta. Se on 40-40-20 suhteessa toi selkänoja kaatuu. Mullakin nyt sattuu olemaan tuollainen pidempi paketti toi markiisi, mikä piti saada kyytiin, ja sehän meni kivasti. Kun kaatoi sen 20% keskiosan siitä, niin markiisi sujahti sisälle ja edelleen saisi 4 henkeä kyytiin. Eli jos tykkää käydä hiihtoretkillä, niin 4 hengen kanssa, niin tää soveltuisi siihenkin, eikä tarvitsisi välttämättä sitten laittaa sitä suksiboksia katolle. Ja sitten nyt jos hypätään tänne sisätiloihin, niin no kuskillahan täällä etupenkillä on mahtavat tilat. Leveyttä on todella hyvin, tää keskikonsolikin on niinku reilu vaaksan levyinen, niin täällä on kyllä sellainen väliä olo, mutta sitten toi takapenkki, niin se on kyllä aika nihkeen kokonen, ja siellä on tätä kardaanitunnelia aika reilun kokonenkin vielä. Ja tästä nyt sitten onkin se ehkä se miinuspuoli, että kun tää on sama auto, tehdään vielä polttis- ja hybridiversiona, niin sitten on näitä kompromisseja. Että kyllä tässä annetaan aika paljon takapenkin tiloissa sitten tasotusta esimerkiksi ID7, joka taas on suunniteltu kokonaan sähköautoksi. Mutta penkit on hyvät, on pituutta istuinosassa, sivutukeakin on, jos haluaa, niin sopivasti, koska tässä on säädettyä penkin sivutukea. Jos täältä valitsee ajomoodeista ton Sportin
niin se vähän puristaa sivutukia tässä selkänojassa, niin heti tulee sellainen olo, että okei, no niin, nyt kohta voidaan sitten ajaa vähän dynaamisemmin. Ja sitä saa sitten vielä säädettyä täältä valikoista vieläkin tiukemmaksi, että sen saa kyllä mieleisekseen. Todella hyvät penkit. Ja myös ilmastoidut penkit tällä. Onko tää nyt keinonahko vai nahkapinnalla, niin erittäin hyvä. Mutta ehkä nyt tähän eDrive 40 luonteeseen. Tämähän ei ole siis mikään suorituskykytykki. Tässä oli 340 hevosvoimaa, 6,1 sekuntia 0-100. Niin tää on ehkä vähän semmonen herraskaisempi versio nyt sitten tästä i5. Ja nyt sitten tänne on valittu kuitenkin tällaista hiilikuitusomistetta tänne sisälle. Ja mun mielestä se on ehkä vähän nyt liioittelua tähän autoon, että ehkä joku hiilityyppi ja vähän semmonen hienostuneempi olisi sopinut tähän paremmin, mutta senhän jokainen voi sitten varmasti valita itse siinä vaiheessa, kun speksailee autoa. Ja aika paljon täällä on tätä kiiltävää muovia, että toivoisin, että tästä nyt päästäisiin jo eroon. Ja siinä iX:ssähän on sitä hienoa puujäljitelmää, jotka on, kun napitkin on tavallaan siihen integroitu siihen puujäljitelmään, niin se on jotenkin tyylikkäämpää. Täällä on vähän samaa kristalliteemaa sitten löytyy jostain kohti kuin iX:ssäkin. Mut näytöt on leveät 2 näyttöä tuossa. Kuskille on oma ja sitten keskinäyttö siinä, että ihan hyvät nämä infotainmentit, mutta mulla on kyllä välillä vaikeuksia löytää edelleen, vaikka mä nyt on aika monta kertaa näitä ajanut, niin esimerkiksi kulutusmittari, niin se on kyllä välillä, aina kun ekan kerran istuu, niin missä ihmeessä se taas oli. Mut ihan reippaasti, ripeästi toimii toi infotainmentti, että siinä ei ole mitään ongelmaa. Ja aika paljonhan täällä on tätä nappulaa kuitenkin. Keskikonsolissa on pikavalintoja ja on tää navigointimyllypyräkin tässä keskellä ja volumesäätöä löytyy. Ergonomiahan täällä on kyllä kohdallaan, niin kuin yleensä BMW:ssä onkin. Että ratin saa riittävän lähelle, käsi on aika kivasti 90 asteen kulmassa ja no niin kuin sanottu, penkki on hyvä. Myös nämä kyynärnojat, ehkä niin kuin pikkusen tää vasemman puolen kyynärnoja tässä ovessa, niin se saisi mennä vähän pidemmälle, mutta ei se huono näinkään ole. Tietysti mä oon vähän pidempi kuin keskimäärin, niin silloin mun penkkikin on taaempana. Ja tässä on myöskin tällainen easy entry-toiminto, eli kun tulee parkkipaikalle ja pysäyttää auto, niin ratti sit vetäytyy vähän tonne eteenpäin, niin sit on helpompi kulkea tänne autoon kyytiin. No varmaan BMW:ssä niin tärkeä ominaisuus on omistajille se ajettavuus, ja tää nyt sitten tää eDrive 40, niin tää on siis takavetonen, 340 hevosvoimaa, jotain 400 newtonia vääntöä. Eli ihan semmonen niinku ripeä, mutta ei mikään kuitenkaan tykkiä. Kyllä tällä ehtii ihan hyvin. 6,1 sekuntia 0-100. Eli taas se sellainen noin 300 hevosvoimaa tämän kokoiseen autoon niin riittää ihan mainiosti. Mulle tää on vähän ristiriitainen tää auto, koska tässä on nyt niinku... Tää on enemmän sellainen mukavuuspainotteinen tää auto. Tää alusta on niinku oikein hyvä kompromissi taas. Eli tää on mun mielestä tosi miellyttävä. Tää ei ole mitenkään liian porttinen. Vaikka tässä nyt onkin aika isot, olikohan 21-tuumaiset noi vanteet, niin niistä selvästi tulee rengasmelua niiden takia. Muuten tää on kyllä tosi hiljainen auto. Mutta että vähän pienemmällä vanteella niin tää olisi vielä mukavampi. Et nyt tavallaan kun katsotaan tätä autoa, tää ei ole mikään kovin kiihkeä. Tää on sellainen pitkän matkan nautiskelulaite. Panostaisin vielä siihen mukavuuteen vähän lisää, vaikka nyt sitten ulkonäön kustannuksilla onhan noin kivan näköiset nuo vanteet. Mutta mulle BMW aina edustaa sellaista urheilullisuutta ja nyt sitten tää on vähän semmonen pappamallin BMW. Tässä on pieni sellainen ristiriita mulle tässä autossa. Ei varmaan muille ole, mutta mulle siitä tulee vähän sellainen ristiriitainen olo, että ja miksei totta kai saa olla myöskin mukavia BMW:tä, ei kaikkien tarvi ollakaan niitä sporttisia, mutta kun puhutaan ajamisen ilosta brändin lauseena, niin kyllähän tässä ihan niin kuin mukavan täällä on ajella mutkateitäkin. Mutta ei nyt mitään sellaista erityistä, mitä nyt ei saisi vaikka 30 tonnia halvemmallakin. Niin se tässä mua ehkä nyt sit eniten rassaa, tää
hintapuoli. Et vaikka tämä ajettavuus on ihan ok, tämä ei niinku oikeastaan loista missään asiassa. Tämä on niinku sellainen, ei tule sellaista wow-efektiä mistään osa-alueesta. Kaikki on kyllä erittäin tasaisesti hyviä, mutta ehkä olisi kaivannut jotain vähän sellaista wow-juttua. Voihan se olla, että se wow tulee sitten siinä pitkässä juoksussa, kun sä ajat 3 vuotta ja se aina tuntuu vaan yhtä hyvälle se auto ja se kestää. Sieltä se sitten voi tulla se wow-efekti myöhemmin, mutta viiveellä. Mutta siis tämän auton lähtöhinta takavetosena oli jotain 78 000, pikkusen alle 80 000. Ja nyt tähänkin on ladattu varusteita sitten 20 000 eurolla ja tämä menee sitten lähemmäksi 100 000, niin mun mielestä se on kyllä aika pitkä raha tästä autosta. Ei sillä, että tässä olisi mitään vikaa, mutta jos sä saat ID7 Tourerin nelivetona muutamaan 10 000 halvemmalla, no ainakin 10 tonnin, yli 10 tonnin halvemmalla, niin kyllä se sitten mietityttää, että maksetaanko tässä nyt sitten vaan tästä BMW-brändistä sitten se reilu 10 tonnia. Mutta mä oon väärä henkilö vastaamaan siihen, koska mä en ole BMW-orientoitunut, että käykää te BMW-ihmiset kommentoimassa, että miksi te maksatte 10 tonnin enemmän kuin kilpailijoista vastaavilla ominaisuuksilla. Tai jopa vähän paremmilla ominaisuuksilla, jos nyt on se nelivetonen vaikka vaihtoehtona. Ja olikohan 1500 kiloa tässä vetomassa, että siinäkään tämä ei ole mitenkään erityisen hyvä. Että taas kilpailijoista taitaa saada 1800 kiloa. Tämän auton kohdalla voisi sanoa, että tässä autossa on niinku 20 tonnia liikaa hintaa. Mutta olkaa ihmeessä eri mieltä, jos ei teidän mielestä ole. Ja tämähän on varmaan tosi suosittu työsuhdeauto. Sitten kun on annettu joku budjetti, että sä saat käyttää tietyn verran rahaa siihen autoon ja tämä menee siihen, varmaanhan se nyt sitten mieluummin otetaan se BMW kuin vaikka se ID7. Kyllähän tässä nyt sitä statusta sitten vähän enemmän on. Ominaisuuksien puolesta niin mä en kyllä äkkiseltään keksi, miksi mä maksaisin tästä enemmän. No yksi semmonen ominaisuus tietysti näistä sähköauto-ominaisuuksista on se, että tässä on kohtuullinen kulutus. Eli mun 300 kilometrin koajolla nyt on tullut 21,4 kilowattituntia sataselle ja tehtaalta lähtien 6900 kilometriä, niin 19,7. Kuitenkin puhutaan isosta autosta, niin kulutus on kyllä hyvä. Että kyllähän tämä sutjakka korimalli tietysti auttaa siinä aika paljon. Ja latausnopeuttakin pitäisi löytyä lähes 200 kilowattia. Et sikäli matkantekohan tällä kyllä joutuu. Ja mä kävin tuossa kerran lataamassa, silloin oli vielä puolakkuu jäljellä. Ja silloinkin tuli ihan hyviä tehoja. Ja löytyy yhden polkimen ajoavustimet toimii moitteetta. Eli ei ole niinku mitään heikkoutta tässä autossa, mutta ehkä jotain tästä nyt jää puuttumaan. Ja sitten yksi juttu kanssa täältä niinku ketteryyspuolelta pitää mainita. Tässä autossa on nyt nelipyöräohjaus. Nuo takapyörät ei paljon käänny, mutta sen kyllä huomaa, että ne kääntyy. Ja se kyllä auttaa tuollaisessa parkkipaikkapyörittelyssä huomattavasti. Tämä on kyllä kokoon nähden selvästi ketterämpi auto tuon nelipyöräohjauksen ansiosta. Mulle on nyt vaan jäänyt epäselväksi, että onko tämä nelipyöräohjaus vakiona vai oliko se nyt lisävaruste, kun noista mistään ei selviä. Mun täytyy se vielä varmistaa maahantuojalta, mutta laitan sen tähän tekstinä sitten, kun saan sen selville. Eli kuuluuko se tähän eDrive 40 myös vakiona vai onko se lisävaruste tässä 20 000 euron lisävarustepaketissa. Joo, mua nyt kyllä tässä autossa vaivaa nyt tää, että mikä tästä puuttuu, kun tässä on oikeastaan kaikki hyvin. No hinta on vähän liian kova mun mielestä. Se mikä tästä ehkä puuttuu, niin tää ei nyt herätä musta niinku minkäänlaisia tunteita. Ja se jotenkin niin kuin, se mua tässä autossa vaivaa. Kun mä tuun tän autoa kohti, niin mä en tunne sellaista ylpeyttä tästä autosta tai innokkaasti odota ajamista tällä. Joku tässä on nyt niin liian arkista. Vaikka hyvä auto, mutta tunne puuttuu. Ja mä haluan nyt vielä lisätä ja korostaa, että se i5 M60, niin se on yksi hienoimmista autoista, millä mä oon ajanut.
se herätti tunteita. Se sai niinku kuljettajan tuntemaan itseänsä paremmaksi kuskiksi. Tässä ei ole sitä huikeaa suorituskykyä, ainakaan tällaisella kesäkelillä, niin ei tässä ole niinku mitään ihmeellistä. Et miten niinku sama auto voi olla näin erilainen? Tää tuntuu niin ja se oli kun niinku mun ihan sanotaan top 3 autoista se i5 M60. Mutta mä en myöskään voi sanoa, että jos meinaatte hankkia tän i5 farmarina, niin hankkikaa se M60. Varmasti hyvä auto, mutta se on 30 tonnia kalliimpi kuin tämä. Ja se on aika paljon. No tietysti sit jos ei ole niin hinnalla väliä, niin ilman muuta ottakaa sitten se M60. Mutta jos vaan niinku hankkii kulkuneuvoa, niin vitsi mä en tajua mikä tässä autossa nyt mua ei sytytä. Tää on yksi hankalimpia videoita mitä mä oon tehnyt ikinä. Ei löydy nyt mitään sellaista kulmaa tähän autoon. Ehkä se on se loputon pyöreys mikä tässä autossa on, ettei mitään särmää mikä jäisi mieleen. Tasa se hyvä. Mut hei, käykäähän kommentoimassa mitä mieltä te ootte BMW i5 Touringista ja eDrive 40. Onks mä nyt ihan hako teille ja mitä mieltä te ootte BMWn tavasta hinnoitella ja rakentaa autot vähän polttomoottorialustalle. Ja käykää myös tykkäämässä videosta ja jos ette ole vieläkään tilannut, käykääpäs tilaamassa. Se hyödyttää meitä kaikkia, kun on kanavalla paljon tilaajia, niin saadaan nopeammin uudet autot koeajoon ja parempia autoja ja enemmän vieraita ja kaikki on parempaa. Palataan seuraavalla videolla. Pöi pöi!